No niin, olisiko nyt aika mennä nukkumaan? Ei kun sä lupasit, että me mennään vielä uimaan. En mä voi mennä nukkuun, sä lupasit. Olisiko nyt aika mennä nukkumaan? Ei kun mä katon tän leffan vielä. Johan. Joo. Okei. Joo. Oletko jo katsonut sen leffan? Joo. Mutta miksi et ole nukkumassa? Ei kun mun pitää hoitaa nämä pehmot. Se on tosi tärkeetä. Ai, anteeksi, voi pientä. En mä ehdin nukkumaan. Voi häntä sattui. Eikö sitä satu enemmän nämä? Ei, ne on kauniit. Älä vie hänen koristeitaan. Mutta nyt on kyllä aika mennä nukkumaan. Oho!